vauhtia ja vaarattomia tilanteita. Vauhtia ja vaarattomia tilanteita. Vauhtia. Näytäs vähän, niin jos mä... Oikein laiva yli seitsemästä, nyt kaksi vasen eri betoni. Joo. Hyppy keskeltä, sit oikein eri. Tää oli se, mikä piti muistaa. Vasen laiva jatkuu vasen eri. Joo. Jeje. Semmosta pass. Niin. Mä en ollut tullut tätäkään ennen tehdä. Ei. Tasan tarkkaa selvää sanoa. Huhhuh. Niin, mit kuuluu katsoa semmoiselle, että kuulet itse mitä tapahtuu. Joo. Tämmönenkin varmaan laittaa vähän kovemmalle kuulet, että se ajoo metelin aikanakin. Joo. Mut ei jaksa huutaa ihan niin paljon. Joo, ei se. Oikee ja vasen eri yli hämää. Ja oikee K, pitkä betoni. Muista sisältä. Älä mennä. Oikee K, pitkä betoni. Hämää. Eikö pitkä, pitkä viisi. Vasen K, betoni. 100. 6.16.5 minun mielestä. En tiedä missä se ponderi nyt on. On se tuolla. Jossain. Kunhan ei vaan tuu tänne puolelle. Johonkin jalakoihin se putos. Mutta... Joo. Vingutin koko ajan niin korkealla, että vähän se... Joo, esimerkiksi. Niin. Oikee loiva, 150. Vasen täys, pitkä, 2. Oikee eri sumppuun, hämää. Paitsi ei hämää enää. Ei hämää 5. Vasen ja oikee hidas risteys, betoni. Seittämä. Vasen nopea betoni, 5. Peränako ei mene millään alle 6 minuutin. 6.80. Tuntui hyvältä tämäkin. Joo, niin sillä ihan hyviä. Siihen osui siihen risteykseen se jarru ihan kohtalaisesti. Vittu jo itse rupesi vähän sillä niinku pelottavaa, että pysähtyykään. Kyllä mullakin pääsi hetken aikaa olla hiljaa. Viimeinen vielä. Kyllä. Mäkin pitää keskittyä. Kyllä. Alkaa muuten vasemmalla loivalla. Joo. Oikee tosi hidas risteys. 200 suoraksi. Ja sinne kyltin taakse heti. Krunts. Hyvä. Oikee K-betoni ja vasen hidas betoni, 7. Vasen eri betoni ja oikee nopee betoni ja vasen K-betoni. Ja oikee täys betoni, 7. Vasen loiva pitkä betoni, 5. Oikee nopee betoni, 2. Vasen eri, 5. Jatkuu vasen eri, pirun pitkä betoni. Eri. Ja lopussa kirraa vasen K, 2. Mene. Vittu! Sieltä vasta.
saattaa. Kyllä tää vittu riitti. Vaikka niin riittää. Saatanasti rupesi säätämään heti aluksi. 6.03.6. Mitä rupesit säätämään? No se vitu eka osa kyllä meni ihan reisille. No, et paha. Ei nyt paha. Oi, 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 oi. On. Vauhtia ja vaarattomia tilanteita. Vauhtia ja vaarattomia tilanteita. Vauhtia ja vaarattomia tilanteita. Pidetään myös kaverissa huolta.